Kuka muu mukaan, kuka muu mukaan? JHD. Tiedätkö on kevempää raidaa yksin edellä aikaa tehdä juttu, joita toista ei oo tekemään lainkaan. Puolet räppäreistä ei taju rimaamisesta mitään ennen mikin päästä, mistä pitäis kirjalliset pitää. Vaikka kuinka koitat te niin ette te kiisaa. Mä cruisaan stadissa hissukseen vetele shishaa. Ne on trendejä mitä mä luon ja mitkään säännöt ei pysty pitämään mua. Älä esitä, älä kysele nimeä. Tsekkosta et paranna päivän näskään kykene imee. Moni vesseli höpötää olevansa stadin kovin. Mä kelasin rokkaa ensi vuonna stadionin. Ota mallia, ota mallia. Tee niinku mä, ota mallia. Kuka muu muka, kuka muu muka? Cheek. Luukuta. Kuka muu muka, kuka muu muka? JHD. Jos et mun tyyli tajuu, se meinaa että sulla ei oo tyyli tajuu. Kuka muu muka, kuka muu muka? JHD. Jos et mun tyyli tajuu, se meinaa että sulla ei oo tyyli tajuu. Junnuna mä kuulin jengin nokas, ne sano mua pikkupomoks. Olin niin fashion, et juntit huutelin vitun homoks. Nyt mediat tituleeraa tyylitaituriksi, mut kutsu saman hengen veton lyylitaikuriksi. Abracadabra, simsalabim, tytöt ilmestyy mun luo, miksit se liikatasin. Nuori doga ja kinkkui, muoti blogaa ja mirkkui. Fondi, brändi, ratsi, varattui tai